Ja aivan kohta me näemme vanhojen tuttaviemme siilijärveläisten esitykset. Nuorisonohjaaja Laura Koivisto, teidän joukkueenne oli mukana tässä loppukilpailussa myöskin vuonna 1963. Kyllä olimme silloin jo mukana, mutta yrityksemme ei oikein ollut mahdollinen paras. Jaoimme 3 joukkueen kesken 7. sijan. No, mutta onhan tuokin jo toki hyvä sijoitus. Mitenkäs kävi silloin vuonna 1965? Oliko se lepovuosi? Ei ollut lepovuosi. Yritimme silloinkin, mutta putosimme pois heti alkukarsinnassa. Ja sisukkaasti lähditte nyt mukaan 3. kerran tähän kilpailuun ja näin hyvällä tuloksella, että olette toistamiseen loppukilpailussa. Eikö tämä ole sen arvoinen asia, että tälle taputetaan? Tämä teidän ohjelmanne liikkuu muuten vähän kevyemmissä merkeissä kuin mietoisten. Niin, tämänkertainen ohjelmamme liikkuu kevyesti ja kotoisasti siellä Siilijärven Pöljällä Pulasteen talon pihassa. Miehet palailevat heinäpellolta ja viettävät iltapuhdetta laulellen saunaa odotellessa. Kiitoksia. Ja nyt me sitten näemme, mitä siellä Pöljän kylässä oikein tapahtuu. Sikurista kahvit keittää, eihän se käynyt, ei kerta Kalle laatuun. Joo. No kyllä työpojat ootte nyt tuon talakoon hötäkän päälle. Hyvät löylyt ja kuvan saana kahvit antanut. Mutta huilatkehan tuossa enistää. Saanan lämpiusta Oudellessa. Selvä hoi. Joko siellä saanan puolella alkaa olla valmis? Joo, kyllä. Ja tällä kun lyöp, niin kyllä ei. Vaan kyllä tuossa sopii huilatakin saanoa Oudellassa, kun tuo luontokin on niin hymyilevätä ja herkkassa sen Kalle Viänäsen sannoissa. Vaan mitenkähän se on Selemaa? Vieläkö on mielessä, mitenkä se Kalle tätä Pöljän seutuva kuvasi sieltä Palamupuihen siimeksessä tuntuvaa? No joo, no muistahan minä. No istupa tuo. Ja kerropa meille. Ja sitten sitä tultiin Kuopioon kaaniina kesäisenä aamuna. Mutta minä vielä siihen seisahtunna. Vielä oli pien matka junalla ajettavaa sille asemalle Kuopion takana, jossa kaikki aseman virastot ja toimistot ja postikonttorit ja muut sopivat yhteen pieneen huoneeseen. Ja jossa pysäkkiville on ainoana virkamiehenä. Kun minä sitä pysäkiltä kävelin peltoin poikki siihen talloon, jonka kuistille näkyy 3 järveä. Pitkäjärvi, Pulaste ja Pöljäjärvi. Ja sen talon tasaisella nurmikkopihalla seisoo 100-vuotinen koivu. Niin silloin minä tunsin, että se on löytyllä se paikka, jota minä olin turhaan sieltä tuhansien virstään päästä kulkena etsimässä. Sitten kun minä illansuussa olin kantana muutamia syllyksiä puita saanaa ja sanon niitä halakoja ristiin kiukoon alle ja tulta niihin väliin. Ja kun minä makasin mahallaan siinä kiukoissa, ettei savu pesy silmiä kipeloimaan. Ja kahtelin, kun tuli nuoleksi kiukoon mustia kiviä. Niin ajattelin minä siinä löylyä odotellessaan, että onpa ihan yhentekevää, vaikka tässä maailmassa olisi olemassakaan semmosia paikkoja, kun on tuo Pariisi ja Berliin ja Rooma ja Napoli ja Afrikka mustinen murjaaminen. Kun on tuolla ne savusaana ja mustakivinen kiuas ja uusi koevu vasta, niin siinä sit on Napoleon tunnisia tarpeeksi ihmisiä. No onpa noin niin. Sitten kun istuttiin kuistin penkillä, niin kysyi se isäntä, se Aaro, että sanopas nyt, kun oot kulkena niin pitkät matkat, että misseitu on kaikkein paras muuan paikka ja misseitu on kaikkein parasta ihmisille tarjona. Ja minä sanoin, että kun siihen on hyvin helppo vastata. No. Se paras paikka, se on justiinsa tämä Pulasteen kuisti. Ja sen parempaa ei ole ihmisille missään tarjona kuin tuolla meidän saanassa. Kyllä se rymää korreasti kuvailee tuo Kalle Viäninen tätä meidän parranta pölyä. Ei sitä oikeastaan tuo etevämmin osaa kehova ratostokku. No ei osso. Tässähän se just on nyt tässä Pulasteen pihan seutuvilla se koko savolaisuuden kesäis.
Se ihan niinku hippileen navanko. Ja tuolta se näkyy se pöljän pysäkkikki, jossa se rieska Kalle reistus sinne palamupuihen siimekseen. Ja tuossa lämmitä ryöhe se samanen saane, jossa Kallekin aikanaan kylpeen repsutteli. Kuulkee poet, älkää työ onnottaa tuotakaan Ruuskasen tuoletin torppoon, jossa ne kärpäset piivessä jää. Ja eikö se ollut niin, että kaikki mikä näkyy siltä tuoletintakkoon sitä ihteetön Ruuskasen akkuun, kun se kaikessa kommuevessa on vatarölly. Aika kokkisa, riittää kyllä kaikki. Mitä se Iita siinä Se vaan juo. Enempi kokkaan puolelle se on tuo iso Iitakin, josta se Kalle Vianinen siellä korsia kierrellessään meille aikanaan runnoilla. Minun armani ei ole arvotkin. Ei Liisa eikä Tellervo. Ei Lootanta ole kovin pikkuinen, ei Hänto eikä Hantelo. Vaan iso Iita on, vaan iso Iita on. Ja sen ison Iitan rinnalla elopojan oppi huoleeton. Minun arvani painavi paljaaltaan 113 kiloa. Aivan harmennella varjoa, sitä onnea ja iloa. Kun se iso Iita on, kun se iso Iita on. Ja sen ison Iitan rinnalla elopojan oppi huoleeton. Tämä se olisi tämä Iita pitänyt laittaa Seinäjärven avustajaksi ne missikilpailuihin. Sen askeleet olisi kuitenkin parketilla kuulunut syönneen ihmisen kulkemiselta. Eikä niitä muotoja tällaisessakaan ihan pienillä pisteellä olisi pärjännyt. Niin vaan, onnetut muuttis Seinäjärven työt niin kommeita, että kilvat ennen omassa pitäjässä kaavaksi käyvät. Eiköhän niitä vuoren ruohita antaa. Ei ruohita, ei pöljetyttiä eikä hökösenkään. Hökösellä hei, tytöt ovat nättiä eikös hei. Hökösellä kertoo enkeli taivaan, pojat ja saattoi naimisen vaivaan. Veljen tytöt hei, teistä ei välitetä biisiä hei. Hökösellä hei, tytöt ovat nättiä eikös hei. Hökösellä kertoo enkeli taivaan, pojat ja saattoi naimisen vaivaan. Veljen tytöt hei. Teistä ei välitetä biisiä, ei. Mut kappaan nähdä, miten nuo tytöt ottavat nokkansa, kun saavat tuosta meidän toilaksesta kuulla. Elä on Veikkonen milläskään, kyllä ne siitä jo iltaan mennessä laahtuvat. Mut käypä isäntä telleemässä vielä kiukooseen vähän pökälettä. Löylyä pitää saanassa olla niitä laateet hikkoillu. Se on selvä se. Kyllä ne tuolla iltaan mennessä vielä leppyvät ja saanakahville kohtuvat. Ja se on nippoit oikeita pyönäliöitä eikä mitään tahansa luironkia. Eikä semmoista kestinpittoa, kun kuuluvat aikanaan sillä Nakertajan kylässä rikastumisen innossa huomailleen. Nakertaja hakkosi rinkeliä kahvia, nakertaja hakkosi rinkeliä kahvia, nakertaja hakkosi rinkeliä kahvia 3 markan eestä. Rinkelikahvit, keittää, rinkelikahvit keittää. Rinkeliä kahvia, sikuria, topuria, rinkeliä kahvia, niin. Nakertaja kekkensä juoti. No kekkerithän on tekki. No vaan, kyllä se tuo saanan savu, koska se on somasti löyhähellä ihmisen nokkaan. Just tuommoisena iltana, kun pellot leipee lainehtii ja koko väljän muolimaa herää tyydessä leppe. Tästä ihan syvän murjaa myöten nautittu. Ei se silloin ennen osso tuo ihmisen pesimäpaikka se hipleemmäksi tulla, kun mitä nyt on tuo meidän mölliä. Kotiseutujen armoita maita, kuka kulkinkaan vaihtaa pois. Kuka hetkiä orkaita, sen helmasta heittäisi pois. Näit aamulla kultaisen päivän, yli nousevan kauniin maan. Ja iltaisin hämyisen päivän, levon suojaavan vaipallaan. Sydän altis ja hehkuva rinta, käsivarsien voima ja työ. Suoja seutua rahinta, ettei yllä
tätä kansamme työ. Isät siemenen kaskensa kylväin, maat viljaavat lapsille noin. Ja nyt heittää vettä kiukaalle tuomaristo. Saammeko pisteet? Olkaa hyvä. 8, 8, 9, 8, 8, 8,5. Nyt tulee kova tulos, joka on 49,5 pistettä. Ja puoli pistettä siis. Ja niin kuin näette, tällä pistemäärällä Siilinjärvi siirtyy aivan ylivoimaiseen johtoon. Seuraavana on Eura, sitten seuraavilla sijoilla Kangasniemi ja Mietoinen, edelleen Kaarlela ja Keitele. 2 viikon kuluttua ovat mukana Hausjärvi ja kolminkertainen loppukilpailujoukkue Kauhava. Näkemiin.